Me aloitettiin tekemään Birkeningiä, silloin se oli Star Trek 6 nimeltään. Samanlaisella meiningillä ja samalla porukalla kuin Vitonen. Eli siellä oli kameran takana oli mä, kävin välillä säätämässä, Rudi välillä sääti. Ei me ajateltu, että se on niinku mitenkään tarpeellista sinne muita sotkea. Oi Fagerholm, tämän trikotte piti kestää mitä tahansa ilmastoa. Täällä ei häätyy. Malttia. Laskelmien mukaan potkustartin Van der Waals-kondensaattorin on täytynyt pudota tälle seudulle räjähdyksen jälkeen. Pitäisikö puhua vähän kovempaa? Pitäisikö? No okei, kokeillaanko sitä? Josko täällä tuuli puhaltaa. Malttia! Laskelmien mukaan potkustartin Van der Waals-kondensaattorin on täytynyt pudota tälle seudulle räjähdyksen jälkeen. Joo, se oli hyvä. Vieläkin. No joo, no ei tarvii. Totta kai siinä oli se, niin kuin, mulla oli visiona, että nyt mä teen tosi makeen avaruustaistelun. Mulla oli se mielessä kyllä, että sen mä pystyn toteuttamaan paljon paremmin kuin esimerkiksi Star Trek 5. Muuten mä en ajatellutkaan, että ei se nyt, meillä on uusi haikaasi kamera, tää on paljon parempi, tää ei sirisee ja tällä pystyy oikeasti kuvaan 16:9. Peltipurkilla näytti käyvän tuuri. Vaikuttaisi kondensaattorilta. Star Trek 6 olisi varmaan tullut aikas erilainen elokuva kuin tästä In the Birkeningistä. Jos nyt mietitään vaikka, no trailerihan, tai silloin se oli traileri, nykyään ensimmäinen teaseri, niin sehän antoi jotain osviittaa siitä, että minkälainen se elokuva olisi ollut. Joillekin paljon mikään ei ole muuttunut. Ja joillekin tämä on pahin painajainen. Oi, torstai! Mutta epätoivon tuhkista nousevat uudet unelmat. Hei, kyllä meidän tarvitsisi tehdä jotain, että me saadaan se pelitto joskus syntyy. Perusideahan siinä oli ihan sama, mutta se miten Pirke esimerkiksi muodostaa P-laivaston ja miten se pääsee keisariksi ja miten se rakentaa potkustartti oli hieman erilaisia. Eli Pirkin pitää sitten rakentaa uusi potkustartti ja hän päättää sitten, että okei, se tehdään Afrikassa, koska siellä hän saa piilossa sen rakentaa viidakossa jossain. Ja hän sitten menee sinne, että te rakentaa minulle avaruusalus. Sinä kuuntele, me tarvitaan alus. Te rakentaa. No niin, mä olis nauraa. Te tehdään minun alus, perkele. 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 Se oli kyllä aika onnellinen. Ja sitten ampuu jonkun paskamajan tulee, sitten tummaihoiset käy työhön. Mä en varsinaisesti muita päämääriä asettanut tälle alkuperäiselle Star Trek 6, kuin että siinä olisi hieno avaruustaistelu. Et se riitti aika pitkälle, että vähän parempi kamera ja vanhat uniformut kelpasi ihan hyvin ja ei siinä sinänsä mitään päämääriä asetettu, muuta kuin että se laitetaan nettiin varmaankin niin kuin ne aikaisemmatkin osat. Ja että siitä tulee lyhyt, näyttävä 20 minuutin toimintaleffa. Mä mietin, että 6 ei tarvittaisi sen ihmeellisempää tiimiä kuin 5:eenkaan, joten mä ajattelin, että no, Rudi varmaan voisi sen ohjata, ja ajattelin, että jos sille antaisi tällä kertaa vähän virallisemman roolin ohjaajaksi, että se oikeasti vähän vastaakin siitä ohjauksesta. Toinen juttu, minkä mä tiesin, niin Antti piti saada, no sehän totta kai innokkaasti heti ilmoittaa, että no kyllä minä tulen näyttelemään infoa. Sitten Timo piti saada takaisin kanssa, että sehän oli se perusvaatimus, piti saada ne näyttelijät takaisin, jotka oli viime osassakin ollut. Siitä lähdettiin. Ja mä näin Timon sitten ekan kerran siinä vasta, kun me otettiin se keskustorilta kyytiin. Ja kauhistui, ei hitto, se on leikannut lettiinsä. Silloin oli semmoinen karu polkkatukka ja dwarfi pitkä tukka oli mennyttä. No, sitten me keiteltiin siihen kohtaus, että millä selitetään tää. Kaikki piti selittää. Sehän oli niin huvittavaa, että meillä oli tämmöinen parturi. Dwarfi oli käynyt parturissa. Sitten meillä oli tämmöinen kohtaus tosiaan, että Dwarfi on menossa armeija lukee jotain armeijalehteä. Sitten kun Pirkki ja Dwarfi näkee toisensa, niin mitäs sun letille on tapahtunut? Kävin armeija.
äijää. Voi, te ihmettä sä oot tehnyt legless. Kävin armeijan. Koulutus oli paljon hauskempaa kuin pelit on nössö kadettipelleen. Jaa. Bluescreen Mark 2 pystytettiin Timon opiskelijaboksiin. No, Timo ei ollut opiskelija, mutta se oli boksi. Se asuskeli Yletysen kanssa Lapinniemessä aika hyvällä paikalla se mesta. Semmoisessa niin kuin virallisessa ryyppykaksiossa. Niin sinne sitten yksi päivä raahattiin törky iso pala sinistä muovimattoa, mikä oli maalattu sillä blueskirjin värillä sitten. Tiimi kovassa työssä, ohjaajalla piuhoja kädessä, monen moista. Kuvaajakin säätää kameraa. Joo, eli siis sä puhut nyt keisarin Pirkille, sä et puhu kapteenin Pirkille tai Pirkille tai... No siis se oli mun mielestä aika lähellä. No niin, asia selvä. No niin, valmiina kuvaukseen, kamera. Käy. Ja näyttelijä ja hiljaisuutta tässä vaiheessa. Ja näyttelijät, olkaa mitä parhaimpia. Ei muuta kuin minikamera tohon ja mikä oli muuten se Sony Handycamin vielä siihen aikaan, voi hyvä luoja. Handycamit sinne vaan rimpula kolmijalalle ja hyvät pilteemävalot posettama. Ja mitä enemmän valotehoa, sen parempi. Pääasia, että äijä näkyy. En mä oo hölmön näköinen, sä oot hölmön näköinen. Sattuu ihan saatanasti. Oi saatana, kun sattuu. Viikset. Hyvä ystäväni Tinnerin pulppi. Leuka on puhdistettu. Ne ei kyllä kovin hyvin. Tinneri kirvelä ihossa. Sattuu niin saatanasti. Jäljellä vielä otsa ja muu naama. Lisää tenneriä! Lisää tenneriä! Hauskaa! Sä oot ihan paskana. Jotain matokääryleitä tippunut. Samulin kämppä tuolloin, missä valtaosa bluescreen kuvauksista suoritettiin, oli yllättävää kyllä viihtyisä. Se tuntui toiselta kodilta, koska tosiaan vietimme siellä hyvin paljon aikaa ja pitkiä aikoja yhtäjaksoisesti. Syöden ja juoden ja välillä nukkuenkin. Kamera käy! Ja Atte, ole hyvä. Täällä kapteeni Joni K. Sheripai. Huhut kuolemastani ovat suuresti liioiteltuja. Tästä hetkestä lähtien valtaamme asemamme takaisin näiltä kylmäverisiltä sortajilta. Olemme Samulilla nyt. Tässä näette uunin, jossa Samuli paistaa kissoja. Hän paistaa myös rottia. Tyypillinen kuvauspäivä Samulin äidin kotona. Ja Samulin kotona silloin niin oli varmaankin joko lauantai-aamu tai sunnuntai-aamu päivä. Ehkä pyhänä tarkoituksena aloittaa kello 10, mutta todellisuudessa pääsimme ehkä joskus 2 aikoihin aloittelemaan, kun kaikki tiimin jäsenet eivät olleet vielä edellisestä illasta toipuneet tahi muutoin olivat estyneitä saapumaan paikalle. Timo valmistautuu ottoon. No niin, ja siitä. Ja kato joystickin tonne, niin. No niin. Joo, chabadaba, daba. No ei toi sittenkään asunut sen saatana! No, ne suihkuu sen! Ai!
lopetit! Voi perkele, kun mä saan injuria vielä, niin se pitää ainakin jatkaa No se rupes hämää. Mitä sä onnistut heittää alaspäin? No se lipsahti. No joo, okei, mä ihan sama. Jätetään tää paskajauhanta nyt ihan totaalisesti ja tehdään sitä vitun kuvaa, että päästään eteenpäinkin helvettiin. Hei Samuli, käännät vähän valoa tonne päin. Atte, sä oot ruma mies. No niin, tässä on meidän ohjaaja. Mikäs on tilanne? Alkaa vähän myöhäistä enää tehdä yhtään. Tässä on toinenkin vippasempi. Joo, ei tää on illalla. Tää on vähän tällaista. Joo, pitäisikö saada jotain aikaiseksi pikkuhiljaa? Joo. Meiltä tuotantokoneisto on niin kallis, että tuommoinen makailu on ihan turhaa. Mikä se on sun kommentti tähän? No täytyy sanoa, että mua niinku ihan hirveästi täytyy myöntää, että niistä asioista, mitkä tässä maailmassa on niinku tärkeää, niin varmaan tuotantokoneisto on vähiten mua kiinnostunut. No. Otas tehdä pikku raportti tämän päivän kuvauksesta. Me saatiin 2 repliikkiä kuvattua. Mitkä on fiilikset? No mä tiedän, ihan siis oikeastaan hyvät, että niinku sillä, että niinku oikeastaan ne oli yhdet parhaat kuvaukset, mitä on ollut koskaan. Jaa. Sairaat valmistelut, bensaa kuluneiden paskiaisten hakemiseen ihan sikana ja sitten nää juntit ei saa mitään aikaiseksi. Täytyy kyllä myöntää, että ei se Samulikka kauhean hyvässä vedossa ollut. Hyvä päässä. Voisin melkein saa sanoa, ohjata yhtään. melkein voisin sanoa, että se oli itse asiassa surkeita Samulilta, mitä mä oon nähnytkään. Vaivalla pissin nää hyvän. Tosi hyvän näköiset, ei oo. Ois purkalti ottanut edes henkihaisun noita. Meillä on honkkarit zoomia siihen naamaan. Coca-Cola haisee hyvälle. Terve. Voisin kysyä vähän teiltä kolmikolta, että minkälaiset fiilikset nyt on, että te tulitte tänne, Atte tuli ihan Paimiosta asti tänne kuvauksiin. Joo. Ja Tiedättekö te, että Paimio on Etelä-Amerikassa? Sieltä kestää semmoiset 16 tuntia kamelikaravaanilla tulla. joo. Mitäs Esa ajattelee? Miten kuvaukset meni? Hei, mulla on kommentti kans vielä. Mitkä kuvaukset? Joo. Tää oli tämmönen niinku melkein Tuottajan oksenut. rankka kommentti. No Sami, mitäs mieltä sä oot? Mä kävin vääntämässä just ihan hirveä paska. Se oli muuten tehokkaita, mitä saatiin tänään aikaan, kun Sami kävi vääntää ihan hirveet paskat. Joo. Se olisi muuten pitänyt ottaa nauhalle. No varmaan siellä pöntössä vielä puolet. Ei vessa jaksanut vetää. Ei voi vedolla lähet semmoiset lierat sieltä. Ensimmäinen sana, joka tulee mieleen Festiasta, on Festia helvetti. Pitkät, loppumattomat Festia-kuvaussessiot, mistä tuli käsite tämän tiimin sisällä. Se vaan se Festia-kuvaukset ei vaan loppunut ikinä. Aina sieltä löytyy uutta kuvattavaa ja Niitä Festia-kohtauksia vaan oli ja oli ja oli. Alkuperäisessä käsikirjoituksessa meillä ei pitänyt olla Paapelin sisätiloja muutakaan kuin jotain kohtauksia bluescreenillä toteutettu siellä Paapelin komentosillalla ja muutama joku tämmönen bluescreenillä toteutettu käytävä juttu. Ja näyttelijä antaa mennä nyt! Osuma yksi! Jarmo muistaakseni yritti vähän jotain mallintaakin, jotain käytäviä, mutta ei niistä mitään tullut ja me todettiin, että ei meillä riitä tila yksinkertaisesti niin kuin mihinkään laajoihin kävelykuviin, että se on pakko löytää jostain avaruusasema, jos me mielitään, että me halutaan kuvata siellä joku kohtaus. Jonkun verran meistä brekkiläisistä niin oli sitten Tampereen teknillisellä yliopistolla tai korkeakoululla siihen aikaan opiskelemassa. Ja sinnehän oli valmistunut vähän aikaa sitten Festia-rakennus, mikä oli semmoinen vähän skifistisen näköinen, että siellä oli otettu semmoista omaa arkkitehtuurista ratkaisua, että aika paljon aaltopeltiä, sitten semmoista kovia värejä, mitä pehmentämässä on sitten semmoinen kiva puujuttu siellä. Ekan kerran kun mä näin Festin, niin kyllä mulle tuli ainakin mieleen, että jes, että tässä on ratkaisu ongelmiin, että tää on niin kuin suoraan kuin jostain Star Warsista, niin kyllä tää meillekin kelpaa. Se mikä saa meidät viehättämään Festiasta on nämä sillat.
ennen kaikkea me tultiin tänne festiin yhden asian takia, itse asiassa yhden ihmisen takia. Me saatiin kuulla, että täällä majailee niin sanottu Festian paha henki, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että tarina kertoo, että se on maailman laiskin mörkö, mikä syö lapsia. Ja mörön nimi on Sami Ahomantila. Ja tästä jonkun aikaa etsittyä, mutta musta tuntuu, että me ollaan löydetty Sami Ahomantilan pesä. Eli jos hieman kuvataan tässä Sami Ahomantilaa, voidaan havaita Samissa seuraavia yksityiskohtia. Ensinnäkin hiukset. Ihan vitun perseestä. Silmälasit ihan perseestä. Imemuusa. Naama ihan perseestä. Niin. Aina krapulassa. Hämmästyttävää. Kokonaisuudessaan aika epätoivoinen luovuus. Mutta minkäs mahdat, kun kerran kyseessä ei ole. Sanotaan, että parempaan meillä ei ole varaa, joten palkattahan toi toimii, niin mikäs siinä? Kuvauspaikkana Festia oli sikäli mielenkiintoinen, että se on monimutkainen rakennelma, jossa on hyvin paljon kaiken näköisiä pintoja ja kulmauksia ja värejä ja valoja ja erinäisiä kerroksia ja kaiken näköisiä detaljeja, joita pystyy hyödyntämään halutulla tavalla. Et pienikin kameran käännös johonkin suuntaan muutti maiseman tyystin, jos unohti aiemman kuvauskohdan. Samuli! Tää on hyvä paikka. Joo, ja tuohon hidastuksiin niin vielä enemmän siis tasaisuutta. Tai siis kääntymiseen ja noihin pidämisiin enemmän tasaisuutta. Joo, nyt tuot suoraan eteenpäin, joo. Joo, ja nyt käännyt tonne. Noin, no, ja suoraan eteenpäin, niin pääsit siihen kolmoon. Noin, hyvä, käänny ympäri. Perusfestia-kuvaussettipäivä, niin mennään aamulla. Muistaakseni useimmiten oli talvi. Yleensä piti olla jonkunnäköisesti niin kuin synkeä päivä. Mielellään 100 tihkua, että on mahdollisimman ärsyttävää. Odotellaan laitteistoa, odotellaan Timoa. Odotetaan vähän aikaa, niin Samuli könöttelee Matsalla siihen pihaan. No voi säkki, kun mä unohdin nyt on jutun, mä joudun lähteä sitä uudelleen hakee. Ja sit piti hakea tuolta polttimoita ja filmiä ja kaikkea. Aha, missä Timo on? No se sanoi, että se tulee ihan kohta. Mä soitin sille just. Ihan mistä veton, että Timolla on joku saatanan tärkeä hyvä syy? Vai mitä? Kysytään vaikka Samilta. Onko Sami samaa mieltä, että Timolla on joku saatanan hyvä syy, mitä se yrittää? Mikä syö riitä, saatana? Niin, mutta ihan varmana se yrittää jotain niinku... Jotain, saa olla kyllä aika hyvä syy. No, rauhataan nämä kamat tonne ja ruvetaan setuppailemaan niitä ja katsellaan vähän, miten tää lähtee tästä. No, rauhataan kamat Festialle ja setupataan sinne paikat ja valot katsotaan ja kamerat ja äänet kuntoon. Ja sit, no niin, nyt tarvitaan enää tää ohjaaja tänne. Voisiko joku soittaa Timolle? Joo. Timo herää. Se oli mennyt uudelleen nukkumaan. Kyllä mä tuun ihan kohta. Timo jostain Lapiniemstä lähtee potkimaan jollain bussilla Hervantaan päin. Mä oon ihan just siellä 2 tuntia myöhemmin Timo tulee paikalle, kun se tapasi jonkun kaverin kaupungilla. Tää on tämmönen, mitäköhän taas ihan jotain rautaa, terästä, mitä lienetään aika umpinasta. Tää painaa aika paljon. Tää voi sattua aika paljon. Esimerkiksi tätä semmonen... Kun pari kertaa lyö päähän, niin kyllä se Timo siitä ehkä oppii. No jos se kävi sormeja välissä ja oppisi siellä kurinalaisuudesta jotain, niin siitä ehkä, mutta ei niin tänne taiteellinen vapaus menikin toimia tämmöisen. Jos olisi niin sanotusti oikeassa töissä joskus niin päivänkin, niin se tietäisi mitä tarkoittaa täsmällisyys. Kuuluu valmiin. Ja kamera. Näyttelijät valmiina! Ja Samuli, anna tulla! Miksi sä vähistä juokset? No kun mä en nähnyt, että siinä oli se Lassi, kun mä... Ois nyt vähän rauhallista. Menee hajallaan.
Menkää nyt joku sen lasi eteen. Eikö sä näe, että siinä on lasi? En näe, kun mä menen tälleen näin. Mä en näe yhtään mitään. Koittaa uudelleen. Että jolla ei ollut, niin mennään muualle. No mä höröilen Tuottaja täysin. juoksi äsken melkein ladusta läpi. Ai saatana lasi, en mä nähnyt sitä. Sitten ongelma oli kyllä, että siellä ei ollut vaan oikeasti niin kuin mitään niin kuin oikein tarpeeksi sitä kalustetta. Et se oli tosi autio. Et sitähän tarvitsi jälkituotannossa tosi paljon peitellä sitä, niitä Festian ongelmia, joka oli muun muassa töpselit, niitä piti vähän peitellä. Muutenkin sinne piti lisällä tosi paljon kamaa. Savu on totta kai semmoinen tekijä, että sillä saa muhmuiseksi kuvan, niin se lisättiin sinne jälkikäteen sitten ja kaikkea monitoreita sinne laitoin, että sitä vähän saisi futuristisemmaksi. Heti ensimmäisestä versiosta lähtien leffan piti alkaa Hesburgerista, paikasta, joka mainittiin käytännössä siis aikaisemman leffan lopetuksesta, eli purilaisten syönti, ja haluttiin näyttää, että meidän sankari on taas, että se on muodostunut hänelle arjeksi syödä niitä purilaisia, eli lihonnut siinä samalla. Ja Hesburger valittiin siksi, että siinä oli helppo päästä, ja se Hesburger-kohtaus, se oli aika vaikea kohtaus kuvata. Et siinä piti ensinnäkin ostaa erittäin kalliita purilaisia, budjetti oli tiukoilla. Silloin parikin markkaa, oli silloin markkoja, niin oli, ai, se oli tiukkaa. Sama lattiasta otettua vaan, kehi. Niin, köyhä budjetti, niin. Takaisin sinne. Mä muistan, että niitä purilaisia ostettiin vähän säästellen sinne. Silleen mä entä mutustelin niitä samoja palasia ja ne oli kylmiä siinä. Ongelma oli siinä sitten ensimmäisellä kertaa se, että sen lisäksi, että sitä vähän ylipoltettiin, valotettiin sitä kuvaa, niin meillä ei ollut kameran mikkiä. Tai sitten missä on mikrofoni, että se oli vaan irti tai jotain. Se meni sillä kaikuvalla äänellä sisään jotain epämääräistä sählinkiä. Onko tässä vapaa? No niin, ja toisella kertaa meillä oli mikrofoni ja osattiin jo mikittääkin vähän paremmin. Ja se onnistui ihan ok, se kohtaus. Petri tuli näyttelemään tätä karuäijää ja heitti mut ihan ilmeellä ulos. Yritätkö sä iskeä mun muijaa vai? Ja se oli sinänsä ihan ok, että eihän missään tapauksessa sitä ei ollut niinku tarkoitus kuvata uusiksi. Ollaan tultu sitten Hesburgeriin. Ja kameramies Sami Ahomantila valppaana. Mutta sitten tosiaan 2001, kun se nyt oli, päätettiin, että otetaan uusi kamera tosiaan, ihan iso DV-cam käyttöön. Sitten siinä vaiheessa muutenkin me päätettiin, että nyt me otetaan ensinnäkin ne uudet kaikki. Et me haluttiin niin kuin muuttaa se leffan suunta siitä amatöörihäröilystä paljon ammattimaisemmaksi. Sonia, ole hyvä! Sen mä muistan, että tämä Hesburger päätettiin sitten kuvata uudestaan, että se on leffan aloittava kohtaus. Se täytyy olla hyvä. Siinä täytyy olla hyvä kuvanlaatu. Ja sitten ajateltiin, että vitsi, että nyt tarvitaan tähän ensinnäkin vähän silmänruokaa. Saatiin siihen Sonia siihen kohtaukseen sitten ja se piristi heti kummasti kohtausta. Ja loppumetreillä me todettiin sitten, että sekin kohtaus oli jo auttamatta jäänyt teknisesti köpöseksi ja se ei antanut parasta mahdollista kuvaa siitä leffan yleisestä tasosta meidän mielestämme, joten sen takia me päätettiin sitten siihen tehdä sitten tämmönen skene 0. Kamera! Ja Samuli, ole hyvä! Leffan alussa meillä oli semmoinen ajatus, että kun nämä Pirki-Info ja Dvarf on hillunut tuolla maapalloa, niin luultavasti ne on keksinyt jotain enemmän tai vähemmän järkevää tekemistä. Niin Info oli sitten ollut jossain taidekoulussa ja opiskellut Shakespearea. No sitä ei ikinä tullut leffaan, mutta se oli käsiksessä. Sitten Pirkki oli muuttunut semmoiseksi lihavaksi hampurilaisen syöntikoneeksi. No se käy kyllä leffasta aika hyvin ilmi.
Mutta loppujen lopuksi Dwarfille piti keksiä jotain, mitä se olisi muka tehnyt siellä. Niin silloin on tullut rahapula, ja se on ruvennut myymään makkaraa jossain pienellä makkarakojulla, mikä oli aivan loistava idea. Se kohtaus vaati vähän enemmän toteuttamista, mitä me oltiin siihen mennessä viritelty, ja siihen piti tietenkin makkarakoju hankkia. Ja ne, ketkä Tampereella on asustanut ja oleskellut Tampereen huimassa yöelämässä joskus tuossa 90-luvun loppupuolella, niin saattavat muistaa, että siellä Keskustorin, suurin piirtein niin keskellä kuin voi Keskustoria olla, niin tönötti semmonen limevihreä, ehkä 1,5 neliömetrin makkarakoju, mistä myytiin nakkia ja makkaraa. Mainio markkinointikonsepti. Ja sitä ei ollut vähän aikaa missään. Ja mietittiin, että sehän me siihen hommataan. Se on semmoinen legendaarinen Tampereen yöeläjän kävijöiden niin kuin ehkä huumorin kohde. No, Timo sitten onnistui jäljittämään sen makkarakoju jostain Lielahden perukoilta. Ja käytiin sitten yksi päivä hakemassa se peräkärryllä sieltä ja maksettiinpa jopa vuokraa siitä 100 markkaa. Jahas, kuvaukset kohta alevat. Star Trek 6 kalleimmat kuvaukset. Haettiin se koju sieltä ja ajettiin Prisman pihaan. Pistettiin se sinne pystyyn. Kello rupesi olla jotain 9. Haluttiin semmonen mukava bileyömaisema siihen. Et sinne vaan kaupan pihalle makkarakoju ja sit oltiin sitä ennen haettu kaupasta vielä lihiksiä ja makkaroita ja kaikkea semmoista niinku erinäköistä silppujuttua, mitä voitiin sössiä sinne ympäri sitä maata, että tulee mahdollisimman autenttinen grilli. Ja nyt meillä oli Tamperetta, grilliä, nakkia, makkaroita, sotkua. Mitä tähän enää tarvitaan? Kännisiä teekkareita. Ei ole siistimpää. No, Hervanto on kännisten teekkareiden pohjaton lähde, joten sieltä sitten meidän teekkariympyreistä niin onnistuttiin rekrytoimaan pari tyyppiä mukaan, ketkä oli myöskin tutustunut Star Trekiin silloin Lost Contact-aikana. Ei muuta kuin teekkarit messiin ja kaupasta kaljaa ja äijät hötkyilemään siihen nakkikojuun ulkopuolelle. Ja no, voitte katsoa sitten leffasta, miten se meni, että näyttikö mahdollisimman autenttiselta. Olkaa hyvä. Perkele, keltamassa mulista! Jatkoon meitä takaisin. Joo, uutta, kiitos. Kato, ei se ajanut, saa painoa. Hyvä sapsa. Aika Täällä tehdään historiaa. Yrittämällä uutta kameraa ensimmäiseen ulko-otokseen. Timo Vuorisoda, ohjaaja. Mitkä ovat teidän kommenttinne? Tarvittais pönkkää. Tarvittais pönkkää. Se on niin kuin ihan... Ja Rudi, ole hyvä. Täällä olemme Rauhanniemen kansankylpylässä. Luultavasti ensimmäistä ja viimeistä kertaa 8 aikaan aamulla. Ollaan tultu kuvalta yhtä kohtausta tässä näin. Tonne järven jäälle. Joo, siis tässä kärryssä on pieni ongelma siis se, että ensinnäkään tuolla Mazdalla ei sais vetää hiton peräkärryä. Se on ihan liian kevyt toi Mazda. Ja toiseksi niin eihän mulla ole mitään pikkueita, että tässä oli vähän pieni paiseet, kun mä tässä ajelin vaan tuolla vallatietä tossa noin nääs, joo. Sanotaan nyt näin, kun äijät ei olisi vielä tullut, että kyllä jotain vaaditaan, että suostuu tällaiseen hommaan niinku. Ja luottaa, että meidän joku ihme skripti, joka on 1 000 000 kertaa muuttunut, niin toimii. Että ihan kunnioitukset pojille vaan. Elokuvan loppukohtauksen jäätikkökuvat olivat kokonaisuutena todella mukavat tai mielenkiintoiset sikäli, että vaikka olikin kylmä ja keli oli ihan perseestä, niin
silloin kuitenkin kuvattiin ensimmäinen kokonaisuus yhdellä kuvauskerralla. Ja Dr. Sorkka. Hetkinen muuten. Alkaako tää kuva jollain etäisellä kuvalla tuottaa? No kun eikö hän muista, kattokas nyt. Miten te olitte tässä kaukokuvassa? Sinä olit tossa. Mä olin tässä. Nuotio oli tässä. Sinä olit tossa, Pirkki tossa, info täällä. Missä olla? Auttaa. Vedät se repliikit siitä. Olisiko pikkuhiljaa hyvä aika kertoa, missä helvetissä me ollaan? Havajilla, maassa. No missä hulatytöt ja surffarit? Neropotti. Ja vielä yksi onnistunut. Missä kaikki? Ja silloin oli ensimmäisen kerran myös nosturi käytössä, joka oli uusi tuttavuus varmaan kaikille tiimijäsenille. Tässä Samuli juurikin demonstroi hienoa nostolavaa ja opettaa sen käyttöä muulle kuvaustiimille. Miltä nyt Jumo tuntuu, kun meillä on näin hieno verme lainassa? Vois Helsingissä käymässä. Ilmeisesti täällä on 3. Ei tarvitse mennä Särkäniemessä kuin tähän Stavrekkeen. Meillä on kaikki lelut omasta takaa, niin. Atte ammattimies ja Sami säätäjä asialla. Elokuvan loppukohtausta kuvaamassa hienolla kreenillä. Anteeksi, mitä? Meneekö ne katsoa, onko ylävelho kotona, kun ne menee sinne ylös? Meillä on se aina periaatteena näissä kuvauksissa, että ennen kaikkea turvallisuus. Eli meillä on tuolla nuotio, mutta se on hyvä, että löytyy. Meillä on muutama ambulanssi, otettiin paloauto varmuuden vuoksi siinä tapauksessa, että tämä tapahtuu tuolla. Niin treeni hajoaa tai jotain. Niin, jotain tällaista. Sitten meillä on kuitenkin niinku apua tässä lähellä, että eihän tää halvaksi tuu, mutta eipä tässä nyt ihan ilmoitteeksi olla mitään tekemässä. Kuvattu tänään, kyllä täytyy myöntää, että varmaan intensiivisin kuvauspäivä pitkään aikaa, että vedettiin ulkona setit ja sitten tultiin vielä infojatkoille tänne. Että kyllä se Infojatkoille. Niin. Ne onkin varmaan parhaat jatkot, missä mä oon ollut. Hyvät fiilikset, kyllä tulee aika väsynyt onkin, mutta leffa on kohta purkissa. Ja tuon kuvauskerran jälkeen pitkän aikaa oli hyvä mieli, että nyt on, niin kun, nyt on oikeasti jotain valmista purkissa ja nyt niin kun näkee sen tavallaan, mitä on tehty. Kunnes sitten seuraavalla tai sitä seuraavalla bluescreen kuvauskerralla, kun varmaankin Samuli katsoi tai näytti vanhoilta nauhoilta nimenomaan tätä jätikkökuvauskertaa, että tässä sitä ja tätä ja näin. Ja sitten lähdimme syömään tai pidimme muutoin tauon ja jatkomme kuvauksia siihen, mihin olimme jääneet aiemmin. Ja jälkikäteen sitten jollakin tuli mieleen, että vaihdettiinko sitä nauhaa siinä välissä. Tilanneraportti. Teemme mutalla. Tiedäksää mitä pojat tapahtui? Tossa oli väärä nauha ja arvakkaa mitä meni. Siinä meni niinku useampi infon repliikki, joka oli kuvattu jäällä. Eli siis... Ja Antti on Englannissa. Niin, Antti on nyt Englannissa ja Tarvii toivoa, että huhtikuussa vielä säitä, että saadaan korvattua. No okei, jos se näyttää se ympäristö semmoiselta vammaiselta, niin sitten vaan vähän jälkityötä vaan sinne taas. No ei leffa tähän kaadu, mutta... Otta niin saatanasti päähän! Risteilyreissu. Se risteilyreissun alkuperäinen, se ihan perimmäinen syy oli, että me tarvittiin Ivanovitsan ja Pirkin kohtaukseen hytti. Ja me yritettiin täällä Tampereella kuvata sitä yhdessä hotellihuoneessa. Ja sanotaan, että kyllä me tajuttiin jo siellä paikan päällä, että se nyt vähän näyttää kuin halvalta pornofilmiltä. Ja... Tervetuloa Maken pornoluolaan. Läinen menee. Timo, teette tätä Suomen suurinta pornofilmiä. Mikä on teidän kommenttinne? Samuli. Täytyy paljastaa, että
tehdään tässä semmoista leffaa kuin Star Trek. Ollaan tehty viimeiset 2 vuotta ja mä uskon, että sä oot tiennyt sen ja oot myös havainnut sen. En mä. Eli mitä jos ruvettaisiin kuvaamaan, niin meillä olisi pieni mahdollisuus saada tämä leffakin valmiiksi tässä nyt sanotaan seuraavan 1,5 vuoden sisällä. Sopiiko tämmöinen? Otetaan ensi viikolla Porvoon. Se yritettiin tehdä todella riman alle, eli kuvataan vähän Ivanovitsaa siinä sängyn vieressä punaisessa valossa ja sitten lisätään Pirkki sinne toiselle puolelle, kuvataan bluescreen ja vasta joku avaruusikkuna sinne ja Pirkki on apua silleen niin kuin, että antautuu siinä. Et siinä ei ollut tosiaankaan mitään sänkypelehtimistä alun perin suunniteltu. Meidän kuvausreissumme Ruotsin laivallehan oli varsin mielenkiintoinen ja mä olen niitä harvoja tyyppejä, joilla on jäänyt sitä pysyviä muistikuvia. Se oli ajatus, että me tarvittiin ensinnäkin tämä yökerhokuva, jos vedetään stand-upia, ja sitten kun Ivanovitsa viettelee keisarin. Samulilla on kerrankin tyytyväinen ilme. Kuvaukset tosiaan vielä kesken, mutta ehkä tähän on olemassa jokin syy. Me oltiin saatu sieltä Viking Lineilta semmoinen luksushyttikäyttämä, missä oli semmoinen ihan mukavan näköinen interiööri. Ja voisi niin kuin olettaa, että tämä on nyt semmoinen upseerin hytti avaruuslaivalla. Ja Timo oli muuten helvetimossa kännissä, kun me kuvattiin se vaikea hotellihuonekohtaus. Ivanovitsa ja Pirkki. Siellä se vaan kännäs. Kerropas nauhallekin tästä viime yöstä. Mitä? Kerropas nauhallekin viime yöstä, kuinka te mokaili. Jumalauta, kun kuunneltiin kamaalla hyvää musiikkia, vittu. Ei kuunnellut kuin Blackia ja ihan täysillä, vittu. Sitten tulee saatana vittu. Mä voin imitoida sitä ukkoa. Antakaa se moukka tänne. No niin, se on siinä vittu. Kyllä. Helvetin lusmu. Siellä muut bilettää ja Mesi ja Ate ja Sami ja Sadu ja Sadun kanssa ja sitten kuvata. Yritän 2 aikaan siellä olla niin seksikkäitä. Kyllä sitten kun oikein kunnolla keskittyi ja muutaman kerran otettiin uusiksi, niin mä sain sitten pumpattua Satuun ja Samuliin semmoista niin kuin kielletyn hedelmän tenhoa, mikä nyt sitten välittyy toivottavasti katsojille aika hyvin. No niin. Hei, nyt se kuva, onko se nyt? Se on aika lailla tossa, eikö se on? Onko toi hyvä raja? Käy! Tällä meidän risteilyllähän yhdistettiin työ ja huvi sillä, että me kuvattiin nämä kohtaukset, mutta sen lisäksi me kutsuttiin myöskin noita meidän faneja sinne mukaan ihan vain sillä tarkoituksella, että siellä juodaan viinaa ja biletetään. Ja meidät taidettiin sitten loppujen lopuksi uhata häätää laivasta jokaisessa satamassa. Älä tuu. Pelitalo menee todella heikosti. Ei tää oo mikään vitsi. Tää on mun koko vitu elämä. Mikä sä luulet olevansa? Mä tappaisin, jos mä en pelkäis sua niin saatanasta. Mut vaan nauraa. Ja illan elokuvan nimi on Star Trek, porauslautta 69. Mennään rohkeasti sinne, minne kukaan ei ole koskaan mennyt, pysymään melkein paikallaan. Tää on mun kone. Ei sillä ole väliä, anna kaljaa. Tuk timppa taksfreehe. Tuuk sä taksfreehe. Joo. Samuli, haluatko auttaa? Mitä? Sitten kaiken lisäksi meillä oli vielä sitten tämmönen yökerhokohtaus. Sekin liittyi siihen P-liiton juhlimiseen. Tästä elokuvastahan leikattiin nimenomaan pois mun suuri roolisuoritukseni stand-up-koomikko Rigi Järvenä. No Jarmo, kerropas kameralle tuntoja. Tässä tiukka zoomi. Tuntuu vähän niin kuin isoisässä silloin kannaksella. Oli vartiossa 3 miehen voimia. Metän reunasta alkoi tulla 100 ryssää. Huutaa megafoniin. Suomi-poika, antaadu. Meillä on tulossa 1000 miestä vahvistuksia. Isoisä miettii sitten, että mitä se siihen sanoo. Lopulta se karjasee takaisin. Mihin ihmeeseen me ne kaikki oikein haudataan? Toisin sanottuna hengenlähtö on tulossa, mutta eihän sitä passaa myöntää.
Jarmo siellä veti ekaa kertaa stageillä ja kun meni sinänsä ihan hyvin, mutta mä silloin alun perin rupesin miettimään, kun se harjoitteli sitä, että kuka noita vitsejä mahtaa kuunnella. Et sinänsä ne vitsit oli hyviä, mutta kun ne kesti ja... En voi sanoa, että mä mitenkään katusin tätä asiaa, vaikka se poistukin, koska nyt mä olen sitä kokemusta rikkaampi, että ensimmäistä kertaa elämässäni pääsin vetämään stand-upia Ruotsin laivan lavalla yleisölle, jonka oli pakko nauraa. Mikä tosin oli, luen kiitos, hyvä, koska ne vitsit olivat todella huonoja. Ja nimenomaan tietenkin tarkoituksella, koska eihän me muuten osata mitään huonoa tehdä. Tätä mä just ehdotin. Pantsikamera johonkin heti. Jumala. Mä käskittyy Timoa. Samuli vihollisia. Eräs sukulaiseni uudestaan esittämä kysymys sukujuurista. Hei poika, hei, onks tää kamera kalliskin? Timo aina ei se enää. Timo, no niin, nyt on kuvaukset ohi. Mitenkäs tilanne? Hei herra ohjaaja vuoroisella. Sä olit vähän kostea nyt. Timo sanoi siis, mikä on tää kuvauksen saldo? Toi pitäis tää etulippa kääntää. Niin. No niin! Sitten vaan kuunnellaan mua. Kuunnelkaa nyt ohjaajaa. No niin, vittu turpakin! Hiljaa nyt. No olipas. Kuvauksen saldo on semmoinen asia, että... Mä oon kalja vähän. Se on kuvauksen saldo. Me kuvattiin tasanne, tai siis sanotaan, te kuvasitte tasanne pitää. Mitä sä teit? Mä ryyppäsin. No saatte pistää pienen referenssin tilanteesta tähän asiallisen. Referenza Vihdoinkin päästään kotiin. Pääsin sinne kämppään, niin se on pari leipää ja sen jälkeen omaa sänkyä ja valot pois. Nukuu viikon. En oo vähän päässyt. Mä oon kikottanut noille Timon jutulle tässä koko ajan. Ne on niin huonoja ne jutut. Hylätään baariin. Tuospa siistiä Atte vittu. Ajatellaan, että Atte olisi koko ajan vittu niin tyhmää kuin voi olla. Ei vaan niinku pyöri mikään päässä, kun on vaan niin vitun tyhmää. Se vaan jumittaa. Filmi jumittaa tuolla sisällä. Bartlett Rogers on action again. Täällä tehdään... Tosiaan huomenna on ne mielenosoituskuvat ja täällä sitten vähän haettiin ikallisista taas kamera ja täällä vedetään peliton korppia taas tuohon. Taas. Niin. Taas ensimmäistä kertaa. Maski valmis. Niinku Photoshopissa tehtäis maski. Tästä voisi klikkailla näistä nurkista näitä pisteitä ja sitten tämän maskin kokoa voi muuttaa ja sitten tätä voisi kalettaa kanssa. Tämä on siis hyvä systeemi. Täältä otetaan Bartlett Rogerien takataskusta spraymaali. Tässä aletaan sprayyaamaan. Tässä on meidän 2 esimerkkiä. Pirk alas ja sitten semmoinen vähän teini-ikäisempi slogani Pirk suks. Tänne on jo alkanut vähän kertyä näitä. Leipää kansalle, tasa-arvoa, Pelle. Ja sitten mun oma henkilökohtainen suosikki. Dogi! Mikäs sulla on nyt Atte mielipide? Hyvältä näyttää. Hyvä leffa tulee. Jaha, kaunis aamuinen päivä. Ja tultiin tänne Atteen hakemaan. Ja tietenkin ollaan perävaunua menty. Me lainattiin tämmönen hyvä hiase, luotettava hiase, lujaa laatua. Tää on muuten ihan hyvä auto. Sinne mahtuu kuvausjututkin. Yksi juttu. Tässä on yksi juttu tässä autossa. Tolla, näin. Ai tässä tulee rikkinäinen rengas mukana. Joo. Yes. Tähän käy hyvä. Heavy damage. Joo, mä ajelin tuolla moottoritiellä vaan ja rekkakin rupee vilkuttaa valoja mulle. Ja mä mikä ihme, se sitten rupee käry täällä käy oikein. Ja ei saa, se sitten katteltiin. Agitaattori! Aloittaa puheelle! Kaikki Agitaattori aloittaa puheelle! Tsekomaara lippuu! Tää on hyvä paikka, mut Tsekomaara lippun ympärillä olevat ihmiset. Menkää tonne päin, missä Pelle ja Pirksuksiin tasa-arvoa leipää kansalle. Penttinen, mielipide. Tuuks sä vittuilee mulle? Ei, kun mä haastattelen, tää tulee nettiin, kato. Kato, eikö se oo hieno tää trikko? Oh. Mm. Saanko mä en sais liikkua, mutta ei kerrota noilla.
taukojumppa. Siis onks totta, että nää eristää pakkasen paremmin kuin mikään muu talvivaate? Kyllä, Pelit on varastanut tämän patentin Nasalta. Tää on lämpötrikoo. No niin. Mielipide jokaiselta. Ei. Se oli sun mielipide. Ei mitään, great meininki! Hanskat käteen. Aivan mahtavaa hommaa. Ja Timolta kommentti kuvauksiin tähän nyt heti. Onko meillä kuvaukset menossa? Esa, kommentti. Miten menee kuvaukset? No, mua on kylmä, mutta mua ei kiinnosta. Sami, onko kommentoitavaa? Ei. Kuka sä oot, joku Esan tuntematon kaveri? Joo. Mikä on sun arvio kuvauksesta tähän mennessä? Kyllä. Oota putkeen, on valmiina kuvaukseen kamera. Ja näyttelijät, olkaa hyvät. Riki, teidän kommenttinne. Niin, tää nyt on tällaista dogma filmmakingia. Meillä ei ole sähköä ja me ei saada tänne valoja, joten me ollaan vedetty tähän autot valoiksi. Star Trek-naiset on mielenkiintoinen aihe. Nimittäin me todettiin, että tämä leffa tarvii vaan lisää naisia. Sitä ei pääse mihinkään. Tämä oli se hetki, milloin me ruvettiin miettimään Pirkin vähän niin kuin tätä, että mitä sillä raksuttaa päässä. Että jos Pirkki on vähän epätoivoinen ja tämmöinen haluisi naisia, niin mitäs jos se ottaisi komentosillalle vaan naisia, että se saisi maksimoitua niin kuin mahdollisuutensa päästä naisten kanssa jonnekin. Hyvän näköistä. Hei, olen Tiina, 18 vuotta ja harrastan aerobikkia ja vapaa-aikana myös luen mielelläni romanttista kirjallisuutta. Olen kiinnostunut kuvataiteesta ja haluaisin, että maailmassa ei olisi nälänhätää. Mä rupesin miettimään, että minkä näköinen univormu tällä ruorinaisella pitäisi olla. No siinä pitää olla vähän semmoista Starfleet-meininkiä, että siinä varmaan nyt tehdään semmoinen niin kuin virallinen Starfleet yläosa, että siihen tulee se harmaa juttu ja sitten se on muuten musta, mutta siihen tarvitaan vähän vääntöä, niin tehdään se nahasta. Nahka oli liian kallista, niin tehtiin sitten tekonahasta. Mutta saapaat oli aidot, mitkä Samuli kävi sitten ostamassa ihan omin päin. Ehkä niille jotain muutakin käyttöä löytyy. Ja sitten jotain pientä semmoista niin kuin pientä kinkiä siihen piti vielä saada. Sitten, että tälle pitää saada nyt arvomerkit jonnekin. Mutta ei sillä ole nyt kaulusta niin kuin kaikilla muilla asti. Kaulapanta asiaa. Tää on lavastettu tilanne, hei. Minni tykkää. Tää menee striiminä suoraan Minnille. Että... Minnille ja äidille, tää on lavastettu. ja muille jätkille. Tällaista tää mun duunini on. Paska homma, mutta jonkun täytyy tehdä. Naisen asema tässä Pirkin kehittämässä P-laivastossa on hieman kyseenalainen, jos nyt mietitään, että niillä on epämiellyttävät kengät, Pirkin keksintö todennäköisesti, minihame ja yläosa on ihan asiallinen, voisin sanoa. Ja kaiken lisäksi kaikilla naisilla on semmoinen konsoli, joka tappaa varmasti, jos alussa saa hiemankin osumaa. Kuoleminen alkaa nyt.
Miltäkö se taas muuten maistuu? Ei Star Trek sovinistinen elokuva. Ei suinkaan. Siinä on vaan... No en mä nyt tiedä. No pitääkö se tasa-arvoinen olla joka paikassa paapomassa? Ei mun mielestä ainakaan. Mä oon ollut hölmö ja kuvitellut, että mä tiedän mitä sana taide pitää sisällä. Tää päivä on opettanut mulle, mitä tosi taide on. Mitä on tosi taide? Pystytkö sä sanoa? En mä oikein osaa selittää sitä, koska mun pitäisi yrittää matkia sua ja se on tosi vaikea tehtävä. Yrittää olla niin henkevä ja jalo. Mä täytin just 23 tai jotain. Ja mä ajattelin, että mä en enää voi asua kotona. Joten tosiaan siinä oli muutto edessä ja siinä vaiheessa me ajateltiin, että no ei tässä ole enää kuin muutama Pirkin bluescreen. Mä muistan elävästi, kun se mietittiin, että no, ei sen, pistää sinne pari kertaa se bluescreeni sinne mun uuteen asuntoon. Ja kyllä mä sen tarkistin, ennen kuin mä sen asunnon ostin, että okei, tässä on tilaa bluescreenille, tässä on tarpeeksi niin kuin kuva-alatilaa, että me saadaan se tohon. Ja tässä on bluescreenin kiinnitysoperaatio, tarvitaan lisää tilaa. Joten tässä nyt vähän pöly liikkuu ja kyllä me tällä vedetään kamaa, katsotaan, niikutetaan eteenpäin. Tuun vaikka kattoon tänne, katsotaan näin. Täällä kato valo riittää kansalle ja kameralle. Oho, onpas teillä hieno studio. Joo. Tässä on ilmeisesti sun työpöytä. Ja sun 2 tosi hienoa monitoria. Voi vitsi, ai tähän tulee sun bluescreeni. Ai, sulla on toinenkin kone. Hei, mulla on ikkunakin. It's so cool. Tää on amazing. Amazing. Window and a balcony. I can't believe it. Kato, joku kunttinaamat näkee viimeisen kerran tänne sisälle. Ei tarvitse kohta. Seuraavan kerran näette, kun leffa on valmis, pojat, tänne mun huoneeseen. Niin. Tuplafakit. Kun nämä Butlet Rosenit on aina oikeassa paikassa. Nämä on editoidessa hyvät, kaupassa käydessä editoitauolla hyvät ja nyt bluescreen laittamisessa hyvät. Aina toimii. Ja väritys on tietenkin paras mahdollinen eli meleerattu harmaa. Tää on vähän niinku maastovärillä täällä. Se on hyvä. Naiset tykkää. Jos mä haluan, että Samuli nakita mua johonkin hommiin, niin mä niin vedän levyksi tuohon lattialle. Täällä on niin paljon pölyä, että meikä maastoutuu täydellisesti näiden meleerattujen harmaiden kanssa. Täällä mitään pölyä on. Ja niinhän se kävi, että sinne sitten tuli uusi studio. Et sehän oli hyvin pieni kämppä. Se oli 2,54 neliöä. Ja se oli kyllä todella ahdas, siis sille konkreettisesti. Jos se oli enemmän kuin 3 ihmistä, niin se oli vaan jotenkin niin kamalaa verrattuna siihen meidän äidin kämppään. Sitä kyllä rupesi arvostamaan sen jälkeen hyvin nopeasti, vitsi kun olisi tilaa. Valmiina kuvauksiin, hiljaisuus, kamera käy ja Eeva, ole hyvä. Keisari, tutkijoiden mukaan matorööri aiheuttaa entistä voimakkaampia häiriöitä. Laskennallinen kieroutumispaine matoröörissä on useita teraparseksi sekunteja. Aluksia me ei ole suunniteltu tällaisiin olosuhteisiin. Keisari, tutkijoidemme mukaan matorööri aiheuttaa entistä suurempia häiriöitä. Ai, järjettää. Laskennallinen kieroutumispaine matoröörissä useita tetraparseksi. Mitä tässä lukee? No oli tää nyt parempi versio. Ei ole. Niin. Minä nyt tää Dwarf tässä sanoo silleen sarkastisesti, että tosiaan täydellinen suunnitelma. Ja te vielä vilkaisesti silleen Dwarfia siinä, ymmärsitte mitä tarkoitan. Ootte kääntyneenä suoraan tonne. Sano vielä sitten. Joo, mä sanon sitten kyllä, mutta niin kun... Älkää molemmat kaatu. Mä voin kaatua. Minttu kaatuu nätisti perseelleensä. Joo. Ja valmiina kamera. No, käy. Ja olkaa hyvät. Ja sen lisäksi se tila oli vielä aika kaikuisa ja semmoinen, että me jouduttiin tosi paljon duppaileekin niitä repliikkejä sieltä sitten uudestaan, kun ne vähän kaiku liikaa. Itse asiassa tässä voitaisiin esitellä meidän äänityskoppit. Me ollaan kerran aiemmin tehty tää, nimittäin me esiteltiin meidän vaatekaappi, mutta asioilla on monia eri merkityksiä. Joo, tässähän. Tää mun kämppäni on, että tervetuloa vaan peremmälle. Tonne ylös mä kiipeen nukkumaan öisin ja niin. No mun piti nyt tätä haastattelua varten heivata mun keittolevyt ulos, mutta tosiaan niin kuin tuossa alakerroksessa mä sitten teen aamiaista itselleni. Valmistaudut vuosisadan
Turpaa käräjiin! Himo! Ja tämä Himo! tilanne on tossa. Valmistaudu! Vuosisadan! Turpaa käräjiin! Mutta sinänsä valaistukseltaan se Multisillan kämppä oli aika hyvä, että kun se oli valkoiset tapetit, niin saatiin parempi valaistus, kun ei tarvinnut suoraan posottaa niitä valoja, niin kuin tuolla meidän äitin luona. Ja se valo kimposi sieltä seinistä, niin se antoi semmoisen pehmeämmän valaistuksen. Ja se tajuttiin taas siinä vaiheessa. Voi vitsi, tähän näyttää hyvältä. Muistattehan, että kelkkatallimme tuhoutui potkustartin räjähdyksessä. Tää on taas tuotantotiimi hurjassa touhussa. Timo kuvaa making of ja Samuli valmistautuu metodinäyttelyyn keinoin. Ja Atte palaa. Hyvä tulee DVDstä. Siellä pöhisee. Yksi levy jo poltettu. Mitä se Riki? Ollaan tässä lähdössä just tuonne. Pistää muuten deitti tähän näin. Vähäksän. Joo, 6.12. Täällä on Tapanenkin mukana. Ja nyt ollaan tässä kyttäämässä levyn valmistumista, että päästään tiimiscreeneriä katsomaan. Me ollaan nyt Joutsen Lunch Residenssissä täällä Hervannan perillä. Ja Samuli Torssonen Poppo saapui tänne just äsken aivan uunituoreen DVDn kanssa. Nyt kaikki jännittää, että A, toimiiko se, B, näyttääkö se meidän leffan yhtään miltään. Hetkinen, ketä oikein on? Näytön säästää vaan. Kolmasosa leffan palautekommenteista käyty läpi. Me voitetaan tää juttu vielä. Kyllä. Tästä me tehdään alkuosasta elokuvasta me tehdään kelvollinen ja loppuosasta elokuvaa me tehdään helvetin hyvä. Semmoinen, että pistää vittu jauhot suhun ihan kelle vaan. Mulla on semmoinen fiilis. Star Trek-kuvaukset etenevät ihan hyvin. Täällä on blue screenia taas ja yllättäen kuvaamme Pirkki. Pirkki, joo. Oh my god, täällä on hieno kamera-ajo. Leffassa on todella harvoja kamera-ajoja bluescreenillä, mutta sekin on mahdollista tässä meidän laajassa studiossamme. Täällä Manfrotto liikkuvalla jalustalla. Tää! Ne saatana lusmut yrittää taas kusettaa! Siinä oli viimeiset kuvat. Ai että. Oikeesti sattui tossa. Vähän niinku ilmeet on aina. No mitäs mieltä te oot? Hyvät kuvaukset. Vielä vähän Pirkkiä kaupan päälle. Peeti. Milloin Joo, varmaan nämä on tosiaan nyt viimeiset tänään bluescreen kuvaukset. Tää on tosiaan viimeinen Pirkin bluescreen ja yleensäkin koko saatana seinä lähtee nyt pois. Saatana! 2 vuotta täällä ollut ja mitään nähnyt tonne ulos! Missä lähtee? Ei oo vieläkään valmis. Päivitystä making of ei oo vähän aikaa pyörinyt tää meidän crazy video. Ja täällä on tutut naon. Moro! Sillä on nyt tällä kertaa tämmönen tukka. Mutta minulla on vähän erilaisempi, eli vähän sekaisempi. Oikein on vähän pidempi, mä kasvattelen tätä. Ja partakin on kasvanut. Isäparta. Into Pirkeningin loppurypistys oli henkeä salpaava. Mä en oo ikinä panostanut mihinkään asiaan tähän mennessä elämässä niin paljon. Se oli ihan hullu, se oli käsittämätön rypistys. 2 kuukauden loppurytistys oli aikamoinen. Et siinä oli tiedossa se, että ensi-ilta on se tietty päivämäärä, siitä ei voi luistaa. Et jos leffa ei ole painossa siihen mennessä, niin sä et ensi-iltaa voi mennä siinä fiiliksistä. Jes, leffa purkissa, leffa valmis. Jos, et se oli niin kuin täysin ehdoton vaatimus. Viimeiset bluescreen kuvaukset.
Älä sano tota enää ikinä. Mitä sä sanot? Hei, mä odottaa, että sä sanot sen. Ja se mitä sä sanot sen, niin sen ei tarvi olla niin kauhea sotilaskomento siinä määrin, vaan enemmän semmoinen nautiskelu silleen, että nyt sä pääset sanomaan. Aina kun sä rupeaisit hittibiisiä soittaa silleen, että tämän riffin te tunnette. No täällä hierotaan viimeisiä päivämääriä kuntoon. Onko mitään kommentoitavaa tähän väliin tuottajalla? Koffi oli pirun halpaa! Se oli aikamoista ruljanssia, koska siinä oli kesä ja oli kuuma. Siellä oli useampi kone. Siinä vaiheessa meillä oli varmaan jo 6 konetta siellä hyrräämässä. Siinä loppurutistuksessa oli sitten semmoisiakin hommia vielä, että meillä alkoi rendausteho loppua kesken. Laskettiin siinä, että meillä on vielä näin monta freimiä rendattavana ja konetehoa tämän verran nämä laskee näin paljon vuorokaudessa, että jaha, ei ole hyvä yhtälö. No niin, täällä me Studio Torsosella taas. Pienet säädet. Meneillä on tällä hetkellä toivottavasti viimeinen duppauspäivä. Kello painaa, se on tuolla bluescreenin takana piilossa, mutta kello painaa siinä. 0008 ja päivänumero on 14 heinäkuuta. Nimenomaan. Tänä aamuna pitäisi olla ääniraita valmis. Juu, kyllä tässä vähän kiirettä tekee pojat, mutta kyetään. Tästä ei vielä ehkä. Pitää pistää vähän kierroksia tuulettimiin ja... Koneet tappelee ihan kaikilla mahdollisilla tavoilla, mitä ne vaan äkkiä keksii vastaan. Joo, tosiaan kone kaatuilee silleen aika tehokkaasti, mutta hei, pistäis kameraa vähän lähellä. Sitten hei, Kilkkinen. Lisää kierroksia! Lisää kierroksia! Se oli semmoinen aika, että ainakin mä vanhennuin vuoden siinä parissa kuukaudessa. Ei olisi voinut uskoa, että siitä porukasta olisi voinut ruoskia irti niin paljon. No ehkä jos olisi lisätty vielä jotain amfetamiinia, niin sit olisi saanut vielä vähän enemmän irti. Mutta se, mikä niinku kahvia ja Coca-Cola ja pizzavoimalla pystyi painamaan, niin sen me todellakin tehtiin. Viimeisiä updateja viedään. No terve! Sinä, Samuli ja lopputiimi tulevaisuudessa 20 vuoden päästä. Niin, tässä tosiaan vielä säädetään. Juu, me ollaan siinä vaiheessa, että elokuva ei ole vielä semmoinen kuin maailman menestys. Me vielä tällä nihkutetaan. Kyllä mä tiedän, että te olette siellä isossa studiohalleissa jo, mutta täällä me nihkutetaan ja tässä on 2 viikkoa aikaa tällä hetkellä saada visuaalinen puoli valmiiksi. Ja sitten pitää selvitä äänet. Tässä pitää parin päivän sisällä tehdä, että kyllä se tästä. Mitäs muuta tässä sitten? Vähän kiirettä tekee, mutta on sitä ennenkin selvitty. Samuli meni semmoiseen moodiin aina, kun piti keittää kahvia, että hei, Samuli, mies keittää kahvia. Ottakee työ kahvia! Sitten semmoisena hyvän tuulisena isäntänä pyöriskeli siellä kämpässä täys kahvipannu kädessä ja kulki jokaisen kahvikupit. Ottakee työ kahvia, otahan siellä kahvia. Kaateli kaikille täydet kopit. No mulla on siellä vielä, ottakee työ kahvia. Se ei voinut sanoa ei, kun kahvia piti juoda, että pysyy hereillä. Se oli semmoinen rypistys, että siinä otti kyllä jokaisen niin kuin mehun irti itsestään. Että se oli semmoista, että joi kahvia melkein koko aika, etenkin se viimeinen kuukausi. Joi kahvia koko ajan käytännössä yöllä. Et siinä tehtiin hommia, nukuttiin ehkä joku 4-5 tuntia. Ja yöllä lenkillä, että pysyy hereillä, kylmä suihku sen jälkeen ja kahvia takaisin ja jotain saarioisten kuraläppää siinä naamaa vaan. Ja... Voitte uskoa, hyvät katsojat, että kello ei todellakaan ole 8:30 illalla. Joka tapauksessa, haluatko kertoa, Atte, mitä sä teet itse asiassa just nyt? Mä oon nyt tekemässä tämmöstä niinku finaalitsekkiä tästä skenestä 4-7. Eli tästä on nyt tehty yksi kokonainen äänpekki ja mä sitä kelailen edes takaisin ja katselen, että onko sinne nyt kaikki äänet laitettu sinne kohdalle niin kuin siellä pitäisi olla ja onko ne äänet nimenomaan oikeat niihin kohtiin, että onko kaikki kalaukset ja rohinat ja rahinat ja askelten äänet, niin onko ne sellaisia niin kuin ne pitäisi olla ja niin kuin me haluttaisiin ne lopputuotokseen olevan. Sittenhän tästä listaa, että mitä kaikkea pitää vielä väsätä ja ei muuta kuin pojat hommiin.
Kyllä tästä hyvä leffa tulee. Täällä kuvissa Moro! Jaatisenes. Haluatko kertoa mitä sä teet tässä? Aaten vieressä nyt sitten luurit päässä ja toinen kone. Mä teen elokuvan loppukohtauksen äänimaailma, että se vastaa kuvaa. Mitä se käytännössä pitää sisällä? No, täytyy kaivaa lukuisista äänikirjastoista sopivat samplet, pilkotella niitä ja katsoa mikä ääni sopii mihinkin kalahdukseen ja liikkeeseen ja yhdistellä ne sopivasti, että ihminen luulee kuulevansa mitä näkee. No niin, täällä sitten komentosillalla tapahtuu yhdenlaista äänentyötä. Kuten sanottu, niin viimeistä päivää ainakin toivottavasti viedään äänien kanssa. Mitä sä teet? Mä teen 5.1 miksiä päivässä. Kyllä tää tästä vähän silleen hakee. Mä tässä eilen tässä Premieren opettelin käyttää silleen. No ei vaan, kyllä mä tää osaa hyvin käyttää. Tai se sanottuna ei pienintäkään aavistusta mitä sä teet, mutta... Ei, näitä ihan sen perusteella vaan mikä kuulostaa hyvältä. Se on aika hyvä peruste. Tässä oli pikkusen ongelmaa viimeisenä päivänä. Sanotko siitä vielä? Tossa MacGyverina vaihtelin johtoja silleen. Äänikortista otin piuhaa ja se oli vahvari päällä ja sitten kun osui sen piuha sitten siihen koneeseen ja sitten oh my god, vahvari paukahti. Hullurypistys oli 32 tuntia hereillä ja pelkkää työtä. Kyllä se kahvi siinä sitten maistui ihan vaan sen takia, että pysyisi hereillä ja niin kuin ihan loppuvaiheessa sitä alkoi fysiikka pettää jo niin paljon, että ei pystynyt enää juomaan kahvia. Varmaan verenpaine alkoi pukkaa niin korkealle, että semmoista niin kuin ahdistumisen tunnetta alkoi olemaan täällä vähän niin kuin kaula suonissa. Ja... Mä en ainakaan ikinä halua kokea semmoista rytistystä enää uudestaan. Et se oli jotenkin epäinhimillinen kyllä jo. Et siinä kun, mä muistan, aina kun meni niin kuin keittiöön ja siinä oli makuuhuone välissä, aina näki sen sängyn siellä. Ei vitsi, jos mä vähäksi aikaa, aina semmoinen niin kuin vastustamaton. Takaisin hommiin. Se oli niinku, siitä ei tiedä, mistä sitä voimaa repi siihen rytistykseen. Sitä vaan jostain, tiesi, että se oli se ehdoton deadline, niin se varmaan siinä kaiketi oli. Ja se, että sit kun se on silloin ohi sen jälkeen.